Ja. Tuhat neljäsataa. Noin 1400 kilometriä ajettu ja 100 tuntia. Vauhti ei ole ollut kovin suurta. Mutta eihän se voi ollakaan, kun tässä pihassa pyörit. Ei voi. Joo, on sitä saatana. Tuntuu minun mitta. Keppi tuolla 90 senttiä. Joo. Katoltaan piti tuota. Annetaanpa tuo. Tuo. Pikkuinen riite. Ovat tuota niin. Ei mene niin liukkaaksi, mutta räntäpaskaa.